We are at Music Who Set. Tuolla on tommonen jätkä, kukaan ei tunne, tota en ainakaan minä. Tuolla on, en mä tiedä, kun joku jätkä, joku hippiäin. Me ollaan tällaisessa, kiikotkaa tää. YouTube, hashtag in the VIP. Me ei uskalta mennä tuonne alas. Siellä on olemassa, siellä on ihmisiä. Herran nimeltä Victor, joka puhui sulavasti keski-eurooppalaista englantia, niin sanoi meille, että menkää tonne. Musta tuntuu, että kun se kätteli mua, mulla lähti 1000 subia. Musta tuntuu, että se on vaan varastaa sen subit. Mua pelottaa. Mutta tää on nyt tämmönen le montage, että katsotaan mitä tästä tulee. Ja niin paljon HD:tä. Niin paljon HD:tä. Tää on niin gay. Cross-vlogging is so gay oikeesti. Kaikki vaan käy. Jotetaan video täältä. That's so homo. No nyt loppu, nyt loppu. Hei, nyt oikein. We have arrived. Check this out. Mä oon pelikanavan nimellä näköjään täällä. En tiedä miksi, mutta I don't give a fuck. Kato niin onkin. Jaa, täällä on mesretku. Ei oo edes hipsboxilla. En. Nes Red Goosta, me saatiin hienot YouTube-paidat. Ja täällä on, kattokaa, täällä on tämmönen ruokatarjoilu. Tässä on niinku Jet Set Life, oikeesti. Hashtag in the VIP nyt. Ruvetaan syömään, hei. Free food is always welcomed. And we are filming candy. Todella menee, 5/5. Jatketaan. Ensimmäinen breikki. Tuossa oli äsken jotain liipalaapaa, mutta tosi niinku itsestäänselvyyksi. Mut jotenkin silti ihan hauskaa, että tällainen on järkätty. Tämä on KKK-group, Hintzbox, Deata, Herba, Soikuu, Mystikus Films, Laippavika. Ihan kliffaa. Ja siis tosi siististi järkätty. Täällä on kaikkea hyvää ruokaa tarjolla. Ja kahvia ja lihuja. Me saatiin tämmöset YouTube-paidat. Kaikki katsot kameraa. Mä kävin hakemassa oikeen. Mulla on niinku pelikanava täällä, sit mulla on niinku tää normikanava täällä. Ja se on tosi hämmentävää, mut nyt mulla on kaikki noin lapu. Joo, tämmösiä nobody täällä. Katotaan, jos me saadaan toi soikku, mutta tuli se lähti heti jonnekin. Se tuli tänne törkeästi myöhään, sit se lähti johonkin sutimaan. Katsokaa, kun täällä, nyt kaikki saa mut ihan idiootin. Niin, kaikki on silleen, lol, miksi toi on niin lapsellinen. Katsokaa, se on mua päätä lyhyempi. Kukaan ei ikinä ole mua päätä lyhyempi. No siis on, ja mielenkiintoiset tissit tolla. Ja syfilis. Minä sanon, tippuri. Hei kaikki, mä olin ensimmäistä kertaa tänään yleisön edessä. Ja se oli erittäin jännittävää ja mä tarisin siellä. Mut se meni ihan ok, ainakin Eetu sanoi näin. Joo. Oliks vielä jotain? Ei. Tää tapahtuma loppu, mut nää tarjoilee meille täällä alkoholia. Ja se on ihan päissään, juonut 3 vodka-shotteja. Ja oikeesti joi huippua. Niin, se on juonut pari lasia punaviiniä. Täällä on. Tää on vähän märkä. Koska mitä sä olet tehnyt mun olueen? Mä putasin tän kanssa! Spring pikky! Joo. Täällä on jotain tällaisia. Ei ime voi olevina niin tärkeet. Mun on linssillä joku hyvin tykkää. Eikä kerta kun vaan kamera. This is so homo. Se on ihan päissää. Ja niin on Petekin. Pete on nyt pitää sanoa selvä, että minä en ole mitään. Ihan vaan sen takia, että ei ole. Minä en ole mitään. Alright, kiitoksia tästä. Ja turha video tuli, mut.
miten se ilmeen? Ei lähde varmaan mitään, niin jos jostain niin kauan.